Läskille, paska, kasalle. Jätä mut rauhaa. Ei saa olla. Ovi auki! Se on Ismo täällä. Kyllä nyt sen tiesi. No ei kai. Tulisit nyt avaamaan. Huomaa. Mitä sä oikein haluat? No mä ajattelin, että saat sinäkin menistä tuolta pikkaa takalistoon. Ja? Mä toin. Missä? Kaakeleita. Liikaa kaloreita, liikaa hiilareita, liikaa kaikki. Turpa kiinni, saa. Mä haluan olla rauhassa. No ei. Ota nyt kyrpä suuhun ja sen jälkeen mä lupaan raiskata sua. Mä sais. Mä oon ihan varma, että tää piristää sua. Vittu. Läski. Et kai sä nyt aiot syödä sitä. Paskaa. Ja sitä aikaisemmasta. Mä vaan jotenkin raivostui. Mutta se ei muuta sitä tosiasiaa, että Ismulaitella on ihan vittu iso kyrpä. Annatko toisenkin palasen? Eikö se ole ihan hyvä juttu, että sä saat jalkapallon perseeseen? Tavallaan joo, mutta Tyttö nyt hiljaa! Ja hei, no sähän voit hypätä sinne makkarakylpyyn keittiössä ja karvaa muumukiisseliä. Se kai menikö appelsiinipöksyyn? kun en mä semmoista kaipaa. No mitä helvetti? Sä sitten haluut? Kaikilla muilla on urheilu, lapsia, mitä? Nyt sinä pidät tulpas kiinni. Ja sä et ruokaterapeutti. Ja hetki. Sä olet sellainen ihminen, joka ei anna ikinä. Niin, mutta kun kaikki kaikkoo mun ympäriltä, tutut ja tuntemattomat, sukulaisetkaan ei soita mulle. Ei enää edes oma äiti. Siis, kyllähän minäkin olen elämässäni raiskannut kaikenlaista, mutta yhden asian mä oon oppinut. Koskaan ei saa kakata omaan kylpyammeeseen. Niin. Taikka yhtäkkiä tuntuu, että kaikki paska menee sinne ammeeseen. Aina jostain löytyy toilet. Mut hei, jos vessassa on täyttä, niin ei muuta kuin paskapöksiä. Mistä mä sen mukaan löytäisin? Perseestä! Tässä maailmassa ei ole ketään, joka välittäisi musta. No ei kai. Kun se oli helvetin läski. Itse asiassa sä oot kyllä aika mutta pannaanko Ismon 33 senttiä? Eli perseeseen nyt vain. Kippis. Minkä ihmeen takia? Ismon musta kyrpä ei seiso. Vaikka ostitte jo viagra. Sinne mene. Nytkö tää ei ole loppu? Pitäisikö avata vielä toinen pullo? Ei, kun kyllä mun täytyy nyt lähteä söiksi kaupalle. Huomenna pitäisi jaksaa vielä raiskata maarittajia. Onko sun pakko? Oli niin kiva jutella. Kyllä. Sulla onkin näköjään huomenna paska. Just sopivaa aikaa. Anteeksi, kun mä en osallistunut siihen Stellas-kilpailun loppurutistukseen. Jos jollain homoilla on paremmat pesäpallomailla kuin meillä, niin olkoon koko paska. Me kaksi kyllä ansaittais se kylpyläloma. Joo, se on kyllä ihan... Miksi? Ja jos ne ei päätoiletissa sitä tajua, niin painukoot helvetin. Ihanaa, kun tulet käymään. Niin varmaan.